Tässä on pahkon koukku ja sakset. Ihan perusmallia ja vyö on tukeva aloinen ja pehmustettu takaa. Tässä on Oregoni koukku ja sakset. Oregonilla on nämä koteilat on kangasta. Ja tässä on vyö ja tämmöiset valjaat. Tämä on hieman erityyppinen kuin nuo muut. Tässä on paino, joka tuo vähän hartioillekin, jos on paljon vermeitä mukana, niin on kevyemmän oloinen kantaa. Joo, tässä on stiili, koukku ja sakset. Ja tämä on tosi kevyen oloinen setti ja nämä on vähän erilaiset, nämä kotelot, tämmöiset pienemmät. Tämä oli hyvä oloinen kyllä käytössä. Tämä solki on tässä tämmönen tuplamalli, että tämä kestää vähän riskimmälläkin mieleen. Stiililtä löytyy tämmönen erikoisemman näköinen koukku, mikä varmaan ei mettää kannata ottaa mukaan, mutta pinolla ja lapihommissa saattaisi olla ihan hyvä. Fiskarsilta löytyy tämmöiset koukku ja sakset. Ja nämä sakset on aika hyvät, kun nämä on näin pitkät, niin helppo nostaa, ei tarvi niin paljon kumarkoa. Tämä koukku on tämmönen avomallinen levystä tehty, hieman erilainen kuin muut. Kyllä näillä huskuvehkeillä ote pitää. Tämä vyö on tosi leveä täältä takaa ja pehmustettu. Tämä huskun koukku on tosi hyvä. Mä oon tätä käyttänyt itse vänkärinä ja tämä kahva on tästä hyvä otteen.